ajalla, joo. Sain innovaation tossa. Ei oo akkuporakonetta, tuossa on vielä. Iso hymys pitää olla. Vaikka tuommoinen. Sitten. Katsotaan onnistuuko. Tähän työ ei edes kiristys nyt perkele. Ei. Tähän pitäisi joku patentti nyt keksi. Tuonne sisään tunkee ensin tätä. Näin. Ei vieläkään. Nyt. Ei. No mitenkä se pitää tehdä? Joku tämmönen hevosmiehen solomu. Ei. Pari minuuttia myöhemmin. Oli tämmönen nailoni tai muovi pommiahan tämä siis on, jotta polyamidiin juttu on. Tänne akseli, sitä on vähän sorvattu, niin hylsy, semmonen joka oli tuohon tiukka, niin prässillä painasi sen tuohon. Kyllä muuten aika lailla naakas ja paakahti, että en tiedä, onneksi tämä on 2.8, niin en minä tarvi tätä ikinä. Sitten vannessa hala tuohon tuommoinen NS-halakio. Eli jos se olisi se akkuporakone, niin eihän tässä mitään. Ei ole vieläkään. Mutta uusi yritys. Tuohon pikkuset pahuulella. No. No niin. No. Siitä. Ai et. Onnistu. Aika näppärä, vaikka en omista kuin yhden tämmösen liina. Periaatteessa nyt voisi ostaa lisääkin näitä liinoja, kun ei niinku... Tämä ei ole ennen ongelma. Niin vittumaista hommaa tuo... Tämän liinan kieriminen rullalle, että... Ei niitä oo tarvinnut. No niin. Tämmönen juttu. Nyt pitää tälle keksiä vaan joku säilytyspaikka. Joo. Kaipa se on tuota... Tuolla hyllyssä. Tuonne. Tuonne nui. Joo. Tuo... Oikasen yhden järinkäsityksen. Ei kaikki ei tajunnut. Kaikkihan nyt ei tietenkään voi ymmärtääkään tuosta ilmanvaihtojutusta silleen mitään. Tuo kenno nyt on tuolla vaan säilytyksessä. Siivoisin tuokin pöyvän alusin tuolta. Tosiaan. Mutta tota... Niin kyse ei ole tuon plasman lämmön, niin kuin plasmasuihkun sen tuottaman lämmön, sen lämmön talteenotosta. Niin se tietysti auttaa tavallaan. Mutta kyse on siitä, että kun tuo plasma tuottaa ihan hirvittävän määrän savua, ei kaikilla teräksillä, mutta lähinnä silloin kun leikkoo ohutta oikein nopeasti, silloin tulee aivan hillitön savu. Ja se tuolla pöydän allahan liikkuu tuommoinen laatikko tuolla, tämä, joka immöö. Just se kulukoo siinä kohtaa, missä leikataan näin tuolla alla. Ja se immöö savut tuolta pellolle. Se toimii ihan riittävän hyvin, ei ole mitään ongelma. Mutta se vie hillittämään määrän lämmintä tieltä tätä huoneilmaa, koska kun, jos tuosta nyt otetaan x kuutioa määrää minuutissa tieltä poikkeen ilmo, niin pitäähän sitä jostain tulla takaisin. Ja kun se tulloo jostain tuolta katonrajaista vuotokohista tai monestihan minä tuota ovea aikaisen pikkusen. Niin sehän tullut kylmänä ilmana. Ja mitä kovempi pakkanen, niin sitä karmeempi veto. Ja en nyt vedon tunteesta kärsi silleen, mutta tullut täällä kylmä. Ja niin kuin, tämähän pyssyy tällä minun lämmityssysteemillä ihan yllin kyllin helposti lämpimänä, mutta se on niin karmea jäähytys se tuo plasma ilmanvaihto, että ei riitä lämmitysteho siihen. Ehkä nyt tälleen, kun ei ole pakkasta yhteen, nyt voisi periaatteessa leikata vaikka koko ajan. Sitten siinä on semmoinen ero myös, että jos minä länteen tuohon täyden levyyn, niin siitä rupeaa osia puottelemaan ja mahdollisesti paan jollain suikaleilla nämä umpeen. Tai jos paan tämän levyyn niin kuin tuonne reunaan ja paan tämän ylimääräisen tästä vähän umpeen, vaikka pahvin suikaleilla. Ja sitten kun niitä paloja on sitä irti otettu, niin en silti ota niitä pois siitä. Että ne pysyy siinä niin kuin tuluppana. Niin eihän
Tässä on kaksi noppetta tuossa imurissa, niin se voi olla ykkösellä ja silloin ei jää hyppajaa. Koska se niin kuin jaksaa immeä, kun se ei vuodattua. Että mitä hatarempi tuommoinen tuo leikattu levy räkäle on, niin sitä kovemmin joutuu imettämään. Että se jaksaa lähteä se savu sinne poispäin. Mutta voi käydä niinkin, että minä en tuota ikinä laita. Budjetti on semmoinen, että kun tuo nyt ei maksanut käytännössä mitään, pientä työtä vastaan sain tuon, niin en osta siihen muuta kuin peltiä löytyy hyllystä ja sitten puhaltimet ostan. Tai sitten ostan sähkömoottori ja tien ne puhaltimet itse, ne rupeilit, että se on semmoiset. Jos minä tien niin kuin semmoisen lootan, missä on tuo kenno, niin siinä olisi myös ne puhaltimien pesät integroitu siihen sammaan. Semmoinenhan se olisi mahdollisimman kiva, ihan. Joo. Sitten aina pitää olla semmoisia miettimisen aiheita, että jos on tylsä, niin on mitä miettiä. Muut luuloo, että tuossa jätkä voi istua pokkana tuossa, että sillä se on elämä helppo. Ei ole helppoa, jos ei ole mietittämää. Niin aina semmoista pientä henkilönostinta kaipuus, ja varsinkin nyt kun tuolla pöivänkin päälle nousin seisomaan, niin heti tuli vittuilut siitä, että tuo on vaarallista. No ei oo varmasti. Tuo rulloo tosi huonosti tuo pöytä. Eikä se ole korkea, eikä se ole liukas. Mutta silti, no ennen niin haaveillut sitä, että tuo nostimen, sanotaan nyt kissaksi kun siinä lukkoo kiss. Niin tuon nostimen kohdalle tulisi semmoinen runko pystyyn, joka hippoo melkein lattioon. Eli kaksi tolppua todennäköisesti. Tai yksi, mutta sille, että se niinku muljaatetaan tästä tuohon iipalakin hahloon. Tuohon alamuotoon, mikä on tuo alataso, missä nyt on tavallaan tuo kissakin kiinni. Ja siinä tolopassa sitten, se tolopa nyt esimerkiksi roikkuisi, olisi tässä näin. Niin siinä tolopassa liukus sitten holokki rullilla, jos tois oksa tänne päin. Ja siinä olisi tämmönen neljän kokoinen miehistökori, missä olisi pienet kaiteet ympärille. Semmoinen hyvin kevyt tekoon. Ja tällä nostettaisiin sitä sitten. Tästä, siinä saisi itse olla kyyvissä ja voisi nostaa. Ja sitten voisi myös ajoa tällä sitten niinku... Esimerkiksi nyt vaikka peräkärri olisi tässä. Ja jotta hitsaile sinne pialle, aika hyvinkin korkealle. Niin vois ajella tuolla ja se ei liikkuisi näin päin tässä vaiheessa ainakaan, mutta liikkuisi tässä niinku pitkittäin. No, olisihan se aika kiva. Ja lampun vaihto esimerkiksi. Sekin onnistus. Ja kyllähän se aika turvallinen olisi. Ja kyllähän tuo nyt, jos tuo joskus pettää tuo nosti, niin ei se kyllä ihmistä nostaessa petä. Ja sillä lailla, että se kun tästä muljaatetaan se toloppa tuonne, niin se käy kummalle puolelle tahaa. Jos se on pantu tälle puolelle, niin sen kori on tuolla puolella ja päinvastoin. Että esimerkiksi nyt pääsen tuolla seinälle asti ja tässä, jos tarvii tuolla ovia sijaitteet tai jotain, niin pääsen sinne. Olisiko hyvä? Minusta olisi. Niin, semmonen tuli mieleen. Asiassa minä eilen sitä mietin, niin minä oikeastaan keksin sen kiinnityksen tuohon iipalakkiin. Kaiken yksinkertaisuuden nimissä minä en edes mieti sitä, että siinä olisi rullat, että se liukus näin päin tässä. Että jos siitä nyt tullut hemmetin hyvää, niin voi sitten miettiä prototyyppi kakkosen, missä olisi ne laakerit tuossa. Toisaalta jos niinku... Jos se liikkuu näin päin ja näin päin ei, niin sitten jotain työs tässä ängätessä, rälläköjessä, hitsatessa, niin hyvähän se, että se ei liukus yksinään. Mutta tämä on tämmöinen, tämä poikittais suunta, että se menee niin kuin tästä näin. Ei ole ajomoottoreita tässä. Joo, ja tiedän, että sillä ei saa kettää sitten oikeasti nostoa, jos minä semmoisen tien, mutta kyllä minä itteni saan nostoa.
En ota muita kyytiä, enkä anna muihin ajeluttua itse tuolla, että ei tule huvipuistolaitetta, sitä ei tule. Että semmonen juttu.